No niin, hyvää päivää ja hyvää World Blown Day-päivää. Tässä videossa ajattelin puhua vähän Bloneesta, joka on tämmöinen avoimen lähdekoodin sisällönhallintajärjestelmä, mitä Jyväskylän yliopistossakin ollaan käytetty yli 20 vuotta. Sen avulla ollaan tehty erilaisia sovelluksia tässä pitkin vuosia, niin julkisia web-sivuja, intranetteja, oppimisympäristöjä, räätälöityjä web-sivustoja, kaikenlaisia digitaalisia työnkulkuratkaisuja ja sitten kaiken kukkuraksi vielä videoportaaleja. Ja ajattelin tässä nyt puhua tästä meidän moniviestin videoportaalista, jota me ollaan uudistettu nyt. Uusi versio julkaistiin viime vuonna. Ja mikä siinä on hauskaa, niin alun perin moniviesti kehitettiin jo vuonna 2003. Ja alusta asti siinä on toi käyttöliittymäpuoli ja sitten kaikki työnkulkujen hallinta ja oikeusmallit ja muut pyörii nyt tämän Blone sisällönhallintajärjestelmän päällä. Ja tässä tosiaan tämmöinen World Blown Day -henki menossa, eli torstai 16. huhtikuuta 2026 niin juhlitaan sitten Blonea ympäri maailman tässä meidän kontribuutioasiaan. Mutta meinasin puhua moniviestimestä, niin näytetään ensin vähän, että mitä meillä on ollut. Tämä moniviestimen versio on vuodelta 2010 suunnilleen ainakin tämän visuaalisen ulkoasun perusteella, ja siitä tosiaan uusi versio tehtiin viime vuonna. Tämä vanha versio vielä pyörii sillä rinnalla, koska meillä oli siellä 65 000 videota, ja niihin haluttiin tehdä semmoinen järjestelmällinen migraatio, että siirretään vaan ne sisällöt, mitkä on oikeasti valideja enää jatkossa. Joten me tehtiin tähän tämmöinen rinnakkaisajo, jossa sitten kaikenlaiset uudelleenohjaukset toimii silleen nätisti, että jos video tulee tältä vanhasta moniviestimestä, niin se toimii. Jos se tulee uudesta moniviestimestä, se toimii. Ja kun se video siirtyy uuteen, niin se edelleen se toimii. Että aika moni näistä videoista on upotettu Moodlen kautta. Tuolta jos hakee julkista sisältöä, niin sieltä löytyy vielä tuommoinen 27 000 mediasivua, mikä tarkoittaa käytännössä video- tai äänitiedostoja, mutta aika moni niistä on sitten piilotettu jollakin polkuvaimella. Eli tämä meidän videoportaalin se suurin pihvi alusta asti on ollut, että ollaan voitu helposti julkaista videota verkossa ja sitten yhtä helposti piilottaa se näkyvistä. Mutta se on kyllä sitten toiminut ihan mukavasti. Mutta täällä on Blone 4-versio käytössä, ja kuten sanottua, niin 2010 se alun perin julkaistiin ja aika lailla samoilla lämmöillä on rupsuttanut 15 vuotta. Ja no toki siihen tehtiin sitten aikanaan automaattinen litterointi ja automaattinen tekstitys saavuttavuusasioiden vuoksi, ja sitten tehtiin erinäisiä tilatallennusintegraatioita ja muita parannuksia, mutta semmoinen isompi uudistus odotti aikaa parempaa, ja se aika parempi tuli nyt tällä muuten varsin haastavalla 2020-luvulla. Ja viime elokuussa sitten saatiin tämä uusi moniviestin tulille. Ja tässä nyt on sitten pikkasen tämmöinen modernimpi näkökulma tähän sisältöön, mutta sama idea on, eli helppo tapa jakaa videota verkkoon ja tarvittaessa piilottaa ne sitten niiltä, joille ne ei kuulu. Ja tässä on vielä se, että sen lisäksi, että opettajat, viestintä, niin opiskelijatkin voi tänne lisätä sisältöä. Oikeastaan kaikki, joilla on yliopiston tunnukset, niin jokaiselle tulee semmoinen oma kansio, minkä kautta voi sitten sitä sisältöä jakaa. Ja jos tästä uudistuksesta nyt nostaa jotain juttuja esille, niin uudistettiin aika paljon käyttöliittymäpuolta. Videolataus uudistui, automaattinen tekstitys uudistui, se on paljon aikaisempaa laadukkaampi, videoplayeri on aikaisempaa parempi. Sitten meillä on alusta asti ollut paljon ominaisuuksia, kuten helppo sisällönhallinta just sen Blone CMS-avulla. Oma kansio on uudistunut ja parantunut, polkuavain siellä on edelleen säilynyt.
Ja meillä on yliopistolla oikeastaan moniviestimen alusta asti ollut semmoinen videotuki, että meillä on henkilöitä, ainakin kourallinen, jotka sitten pystyy organisoimaan erilaisia videotallennuspalveluita ja auttaa näiden videoiden tuottamisessa, mutta suurin osa tuotannosta tosiaan hajautuu itse kullekin opettajalle tai henkilökunnan jäsenelle tai opiskelijalle. Ja jos tuosta Ploneesta puhutaan vähän, niin tämä on siis Plone 6-versio, mä tuosta kirjaudun sisään. Ja se, mikä Ploneessa on ollut mahtavaa, niin on tämmöinen Vysivyg-editointi, eli se mitä näet, niin se mitä se tapahtuu. Eli monessa muussa sisällönhallintajärjestelmässä se muokkauspuoli ja sitten se katselupuoli on vähän niin kuin erotettu toisistaan, mutta Plonessa ne on aina ollut tässä niin kuin hyvin lähellä toisiaan. Ja tässä tosiaan kirjautuneena pääkäyttäjänä, niin ei siellä montaa nappia näy, jolloin toi käyttö on aika helppoa, että mä voin muokata tätä sivua, mä voin tarkastella sen sivuston rakennetta, se on semmoinen hierarkkinen kansiorakenne, ja sitten voi lisätä sinne uutta sisältöä. Ja ehkä jos me pikkasen vilkastaan vielä noita ominaisuuksia, mitä täällä on, niin mä voisin sieltä vielä nostaa jotain esille. Joo, toi automaattinen käännös on uutta, eli kun se tekstitetään vaikka suomeksi, niin sitten se voidaan myös kääntää englanniksi, mikä meidän kansainvälisyyttä sitten kyllä kovasti auttaa. Ja sitten tuolta voisi sanoa, että videon tai äänitiedostonkin sitten voi ladata, niin sitä äänitasoja voi säätää, sillä voi poistaa kohinaa tai normalisoida puhetta. Me voidaan tehdä suoraan selaimessa kuvakaappausvideoita. Siellä on myös tämmöinen kasvojen sumennustoiminto, mikä tuli vähän niin kuin kylkiäisenä, koska ennen tätä moniviestin uudistusta me tehtiin tämmöinen research-videopalvelu, joka on sitten taas sensitiivisen tutkimusaineiston käsittelyyn tarkoitettu videoportaali. Ja siellä sitten tämmöiset ominaisuudet oli tarpeellisia, mutta ne tuli tässä nyt kylkiäisenä tänne meidän julkisenkin puolen moniviestimeen. Ja sitten tämä on tosi nopea käyttää, että se Plone 6, mikä tuossa pyörii React Frontilla, niin on kyllä näppärä käyttää, että siinä ei kauan tarvitse odotella, kun sivulta toiselle siirtyy edes kirjautuneena. Ja tämmöisiä asioita, mitä ollaan ehkä Plonen kanssa otettu alusta asti ihan itsestäänselvyytenä, eli dynaamiset hakunäkymät, niitä voi kuka tahansa sinne tehdä, ne on hyvin monipuolisia. Ei tarvitse minkään adminin ruveta vääntämään tiettyjen tagien perusteella sulle dynaamista listausta, vaan voit ihan itse sen sinne viritellä. Videoita voi jakaa ja piilottaa eri tavoin. Ja se video, tai itse asiassa me puhutaan mediasivusta, niin sen ääni- tai videotiedoston yhteyteen voi käytännössä rakentaa web-sivua, että se on ihan täysverinen sisällönhallinta siinä yhteydessä. Todella tietoturvallinen tämä on, saavutettava ja responsiivinen, eli taittuu kyllä sitten eri laitteillekin. Mutta tuommoiset siellä on ihan aina ollut ja nytkin sitten on. Tuolta voitaisiin vähän vilkaista, että miten tämä rakenne ylipäätään toimii. Me puhutaan ohjelmista, joiden alla on mediasivuja. Eli se rakenne on semmoinen hierarkkinen, jotta tätä pystyy paremmin hallinnoimaan, jotta me pystytään hallinnoimaan oikeuksia paremmin. Eli me halutaan vaikka silleen tietyn laitoksen, jotkut aktiivipääkäyttäjät voi hallinnoida sen laitoksen materiaalia, niin siihen on tehty semmoista kevyttä hierarkisuutta. Ei niin järeitä hierarkisuutta kuin täällä vanhassa moniviestimessä, jossa se rakenne sitten alkoi vähän mennä sekaavaksi, kun siellä oli kansiota kansion alla. Tänne uuteen me ollaan tehty nyt yksi taso hierarkiaa, ja kaikki loppu hoituu sitten tämmöisellä tagityksellä ja muulla. Jos tuolta otetaan vaikka digipalveluiden sisältöjä, tuolla on tuommoinen DIP-konferenssi näköjään, niin siellä on sitten muutamia videoita. Osa on piilossa ja osa on sitten julkaistuna. Ja otetaan tuolta vaikka sitten tuommoinen videotallenne, niin tässä on yksittäinen sivu. Otetaan sieltä vaikka tekstitys.
ASCO-spesifi. Ja tässä näkyy, että se tekstitys on oikein laadukasta siellä. Tuosta ei ole tehty käännöstä ollenkaan sitten näköjään. Mutta siinä meillä on niin sanottu mediasivu. Ja jos nyt ajatellaan, että tässä otsikossa vaikka olisi jotain korjattavaa tai kuvauksessa olisi korjattavaa ja mä haluaisin sitä editoida, niin tosta vaan keskustelu, olikohan se 30.3.2026. Noin, niin siinä se on nyt muokattu, eli ei sen kummosempaa. Tässä sitten toki näkyy kaikenlaista muuta, että tässä on tämän median asetuksia, sieltä voi jälkikäteenkin käynnistää litteraatin, sieltä voi näyttää sitä playerista vaan pelkä äänen, laittaa sen pyörimään automaattisesti tai piilottaa kontrollit tai jotain muuta semmoista kaikenlaista hienoa tuossa uudessa playerissa löytyy. Tekstityksistä voisin näyttää kohta vähän lisää. Videon voi vesileimata ja sitten sitä voi tietyllä tavalla trimmata alusta ja lopusta vähän pois. Noin. Mutta näytän seuraavaksi sitten tämmöisen videon lataamisen tänne, että miten se onnistuu. Sehän löytyy tuolta. Mä voisin käyttää tähän vaikka tämä omaa kansiota. Jokaisella käyttäjällä on oma kansio, jonne voi laittaa matskua. Ja tässä on hyvin tämmöinen simppeli vaiheittainen lähetys tai upload-ominaisuus vähän vastaava kuin YouTubessa. Toki maininnan arvosta, että moniviestin on YouTubeakin vanhempi videoalusta. Ja jotain ollaan sieltä nyt otettu malliksi, mutta jotain omaa ollaan säilytetty, koska se on koettu hyväksi. Mutta tässä tosiaan voisi tehdä se screencastin tai tallettaa ääntä tai videota suoraan tässä niin kuin uploadivaiheessa tehdä semmoisen tallennuksen, mutta mä nyt otan tuolta jonkun semmoisen videon, mikä tuolta voisi löytyä. Noin, lähetetään se sinne. Meillä on täällä nyt ihan hyvät ja tehokkaat uudet mediapalvelimet, kaikki pyörii meidän omassa konesalissa. Otetaan tuohon vaikka Plone 6 ohjevideo Educa-sivusto. Noin. Ja tässä kohtaa nyt tulee tätä herkkua sitten, eli sinne voidaan se tekstitys luoda. Mä tiedän, että tuon videon kieli on suomi. Voitaisiin erotella puhujat, sisällyttää täytesanat, kääntää englanniksi. Täytesanat on semmoinen ominaisuus, mikä siellä tutkimuksen puolella on tarpeen, koska nämä automaattisesti litteraattityökalut, mitä yleensä käytetään ja mitä mekin käytetään, tämmöinen Whisper laaja kielimalli, niin se oletuksena vähän niin kuin siivoaa sieltä täytesanoja, niin kuin, no, tai jotain semmoisia niin kuin pieniä lisäyksiä, niin ne siivotaan sieltä, jotta se tekstitys olisi helpompi sitten lukea. Joten jätetään ne täytesanat käyttämättä. Äänelle ei tehdä tässä vaiheessa mitään, ei sumenneta kasvoja eikä rajata, mutta laitetaan se tuosta rouskuttamaan. Ja siellä se nyt sitten omassa kansiossa sitten tapahtuu tämä homma. Eli siellä koneet hyrskyttää vähän aikaa ja sitten meille pulpahtaa sieltä oikein hyvä ohjevideo. Ja sen asian mä voisin skipata sillä, että mä otan täältä jonkun esimerkin vaikka. Tuossa on meillä sitten vähän vastaavanlainen tallenne tehtynä. Täällä on se suomi- ja englanninkielinen käännös. Joo, tämän videoyhteyteen voisi lisätä tekstitiedostoja tai mitä tahansa tiedostoja. Sinne voisi lisätä jotakin tekstiä ihan vaikka, otetaan tuolta. Olisikohan tuolla joku hyvä ohje. Otetaan vaikka tuosta tommonen kopsitaan, niin vähän näytän, että mitä sinne voisi sitten rakennella. Tuosta
tässä on tosiaan tämä sisällönhallintapuolta, eli me voidaan lisätä sinne vaikka tekstikenttä, copy-pastetaan siihen tekstiä ja tadaa, meillä on yhtäkkiä sitten ihan nettisivu tässä videon alapuolella. Sitä voisi tehdä hieman fansimmäksikin sitten, jos tehdään tuohon vaikka tuommoinen gridi, 2 kolumnia, tehdään siihen 2 tekstiblokkia. Noin. Niin sitten siihen hyvin helposti saa tämmöistä layoutin säätämistäkin väännettyä. Ja takaisin muokkaustilaa, niin siellä ne sitten on. Tehdään tuosta kappaleesta vaikka tämmöinen harmaa tausta, niin sitten taas saa vähän semmoista elävyyttä siihen. Mutta noin on noita Plone 6 ihan perus sisällön muokkausjuttuja. Se, mitä me tähän moniviestimeen tehtiin, niin aika fancy ominaisuus oli tekstityksen muokkaus. Ja sieltä nyt jotakin tekstitysvirheitä aina löytyy. Se ei ole koskaan täydellinen, mutta se on tosi hyvälaatuinen. Niin mä voisin tuosta lähteä muokkaamaan. Tässä tulee tutkimusmoniviesti. Esittely, ystävien kesken research-video. Mä tallennan sen ja se muutos näkyy saman tien tuossa. Ystävätkin ehkä tässä tapauksessa pienellä. Noin, eli hyvin helppoa on sitten editoida sitä tekstitystäkin. Ja meillä on tästä tekstityseditorista vielä tämmöinen interaktiivinen tila, joka on pikkasen vielä fansimpi, mutta ehkä toi perustekstitys on silleen varsin simppeli. Siitä on ehkä vaan vaikeampi löytää sitten, kun hyppää johonkin kohtaan, niin että mitä kohtaa me muokataan. Tommonen siellä on, tallennetaan toi vielä. Ja nyt meillä on sitten fiksattu testitys tässä. Noin. Joo, eli tämmönen on moniviestin, ja ehkä nyt sitten voisi vielä, jos tämän videon otsikko mahdollisesti on moniviestin yli 20 vuotta digitaalista suvereniteettia Jyväskylän yliopistossa, niin. Etenkin näinä viime aikoina, mitä maailmassa tapahtuu, niin se, että julkisen sektorin ohjelmistosta ei tarvitse maksaa lisenssimaksuja, niin on aika siisti juttu. Meilläkin täällä on kymmeniä tuhansia käyttäjiä ollut vuosien saatossa. Meillä on ollut kymmeniä tuhansia medioita. Meillä on ollut käyttäjärakenne, hierarkia, joka on todella hienojakoinen. Meillä on tosi hyvä tietoturva siellä. Me voidaan muokata tätä sisältöä ja sivuston rakennetta ihan miten me halutaan. Me voidaan ottaa se Plonen avoimen lähdekoodin versio itsellemme ja tehdä siihen päälle omat räätälöinnit, mitä me halutaan. Tai sitten me voidaan ottaa sieltä joku lisäosa, mikä on avoimen lähdekoodin yhteydessä rakennettu, joka koetaan hyödylliseksi ja liittää tänne. Ja ei pennin jeniä tarvitse lisenssimaksuja maksaa. Et jos ajatellaan, että me ollaan vuodesta 2023 pyöritty tätä, ja en mä tiedä paljonko tuommoinen videokäsittely tai videojakoportaali nyt vuodessa maksaa, sanotaan vaikka 50 000, niin 10 vuodessa tulee 500 000 ja 20 vuodessa 1 000 000 ja sitä rataa. Eli jonkinmoinen säästö sitten ainakin veronmaksajien kukkaroon tästä saatu. Ja säästöä tulee jatkossakin sitten tätä käyttämällä. Niin se on jotenkin virkistävää. Eli semmoinen helppokäyttöisyys tässä on aina korostunut. Sitten ei ole mitään rajaa, mitä tällä voi tehdä, ja ilmasta lystiä sen niin kuin lisenssimaksujen puolesta. Niin oikein hyvät kokemukset meillä ollut tästä tähän mennessä. Ja tämän kesän aikana toi vanha moniviestin laitetaan vielä nippuun. Sen jälkeen meillä on enää uusi moniviestin. Tällä hetkellä ne migraatiot on siellä vielä käynnissä. Vanhassa merkataan sisältöä, että tämä siirretään uuteen, ja sitten kone yöllä ajaa niitä siirtoja mukavasti siellä automaattisesti.
Mutta tämmöinen on Jyväskylän yliopiston moniviestin ja voisin pitää ihan toisen esityksen sitä research-videopuolesta, mikä taas sitten on vielä vähän fancypi tähän verrattuna, koska siellä on sitten se sensitiivisen aineiston tallennus kaikin puolin sallittua, mutta tiisataan sitä sen verran, mutta jätetään se tästä esityksestä väliin. Mutta näin, hyvää WorldBlown-päivää tältä Jyväskylän yliopistosta ja ei muuta kuin näkemiin ja kuulemiin.